Tänään puhumme yhdestä liikenteen tärkeimmästä turvavarusteesta, nimittäin näöstä. Moni suomalainen ajaa tietämättään heikentyneellä näöllä. Usein syynä on kaihi, joka kehittyy pikkuhiljaa ja hämärtää maailmaa hiljalleen. Mutta mitä se todella tarkoittaa ratin takana? Tänään me ollaan täällä Markus Grönholmin tiluksilla Inkoossa ja päästään kokeilemaan, että miltä maailma näyttää kuljettajan silmin, jolla on kaihi. Sä kävit, Markus, äsken ajamassa kaihisimulaattorilaseilla. Miltä se ajaminen tuntuu? No joo, mähän olen ajanut aikaisemminkin niillä kerran ja se oli vähän järkytys, että on niin huono näkö niillä. Ja tällä näöllä joku ajaa liikenteessä, niin se on se niinku, että oho, yllättävää kyllä oli. Miltä se maailma näytti lasien takaa? No, sumuselta ja en mä nähnyt liikennemerkkejä kunnolla, että mitä niissä lukee. Ja näetkö se 30? Näetkö sä niinku Nyt mä näen sen. Nyt? Tosta. Tietysti sit jos joku jalankulkija hyppää siihen, niin en tiedä, mutta siis tosi vaikea. Kuinka paljon se muutti sun omaa ajokäyttäytymistä? No ainakin silleen käyttäytymistä että pitää hiljentää vauhtia, koska ei oikeasti näe eikä pysty reagoimaan niin. Mä tunnen tämän tien, niin mä ajan tähän vaan sen. Näetkö sä tuolla traktori? Ei, kun sen on vähän en nähnyt, että se on mun traktori. mä katson, että se oli vihreä ettei se ole mun. Millaiset terveiset sä haluaisit lähettää niille kuskeille, jotka tavallaan empii sitä, että pitäisikö käydä silmälääkärissä? Jos ne vähänkin empii, niin pitää käydä silmälääkärissä. On vaarana itselleen ja muille. Et jos pyörii tommosella näöllä niin se on vaarallista. Ja mietitkö sitten, kun tulee lunta ja on talvi ja kaikki on valkoisena. Eikä se näy mitään. Ja sit pimeä ja sumu. Hei, ei mitään. Pimeä ja sumu, niin ihan turha lähtee ajamaan. Kuinka moni tietämättään ajaa tuolla liikenteessä esimerkiksi vaikka kaihin kanssa? Tilastollisesti joka 4. yli 65-vuotias on sellainen, jolta löytyy jo ainakin alkavia kaihinmerkkejä jokaiselta yli 80-vuotiaalta. Näkeminen on hyvin subjektiivista, eli jos mä kerron sulle, että mä näen todella hyvin ajaessa, niin se tulos sitten mitattaessa voikin olla ihan toinen. Meidän ongelmana on myöskin se, että silloin kun näköä mitataan optikkoliikkeissä tai silmälääkärillä, niin se ympäristö on rakennettu sitä varten, että saadaan silmistä kaikki mahdollinen irti. Ja silloin kun tullaan tänne normaali maailmaan, niin voi olla, että sit optikkoliikkeessä mitatulla hyvällä näöllä ei sitten liikenteessä näekään. Millaiset on tyypillisimmät vaikka kaihin oireet? Mistä sen tunnistaa? Kaihin tunnistaa ehkä ensimmäisenä siitä, että hämärä näkö alkaa huonontua, tarvii enemmän valoa lukemiseen. Voi olla, että vastaan tulevien autojen valot häiritsee merkittävästi ja tulee niin kuin maailmaan semmoinen yleinen sumeus. Mutta sitä on ehkä hankala ihmisillä yleensä niin kuin tarkalleen sanoa, että missä kohtaa se kaihi on siinä pisteessä, että se vaikka esimerkiksi haittaa elämää. Niin kuin mä oon näin autoteemaa monesti sanonut mun potilaille, että uusia silmiä me ei voida niinkään ostaa kaupasta, eli ei ole semmoista vaihtoautoreserviä, vaan siitä mikä on, niin siitä pitäisi pitää huolta. Ja ehkä se hyvä muistutus olisi vaikka juuri se, kun auton huoltovalo välkyttää, niin silloin käytäisiin myöskin silmälääkärissä. Miten kaihia voidaan hoitaa? Kaihia voidaan hoitaa ainoastaan leikkauksella. Alkuvaiheessa kaihi vaikuttaa yleensä silmän taittovoimaan, jolloin silmälasi vahvuutta säätämällä voidaan saada näön tarkkuutta paremmaksi. Mutta se sumeus, joka on se kaihin varsinainen oire, niin sitähän ei saa pois muuten kuin leikkaamalla. Nykyään voidaan kaihi leikata hyvin elegantisti ja nopeasti ihan 10 minuutissa leikkaussalissa ja se on pääsääntöisesti erittäin turvallinen toimenpide. Nyt on aika kokea itse, miltä ajaminen tuntuu, kun näkö ei ole kunnossa. Otetaan käyttöön silmälääkärin kaihisimulaatiolasit ja lähdetään ajamaan pieni testi. Pian nähdään, kuinka tässä käy. Noniin. Aivan sumeeta. Kaikki on sumeena. Näetkö sitä äijää, joka käveli tuossa? Ei siinä ollut. Ajo tuntui todella epämukavalta. Vastaan tulevat valot häikäisivät ja liikennemerkit jäävät näkemättä. Olo oli epävarma, vaikka reitti oli helppo. Liikenteessä ajotaito on tärkeä, mutta ilman hyvää näköä se ei riitä. Nimittäin turvallisuus lähtee siitä, mitä näet. Jos tuntuu siltä, että maailma sumenee, häikäisee tai yksityiskohdat katoavat, on aika varata aika silmälääkärille. Se voi olla pienin, mutta tärkein teko oman ja muiden turvallisuuden eteen. Lue lisää teknavi.fi.